Remo täällä ja tervetuloa jälleen kokoelmakatsauksen pariin. Tää on 11 NHL-kokoelma järjestyksessään. Vuorossa iso paha B, Bostonin Bruins. Jotenkas, mulla on täällä lainaajakin ilmoitettuna. Näyttääkös yhtään tutulta kenties Puntila 98 vaihteeksi? Ja tästä nyt tarkoittaa sitä, että jatkoa varten nimittäin aika varmasti lähes kaikki seuraavatkin, ja varmasti just tässä nimenomaan lähiaikoina näistä kokoelmista, mitä tässä tulee, kokoelmakatsauksia, niin Puntila on lainannut just nämä kokoelmat sitten kaikkineen päivineen, niin muistatte tämän sitten jatkossa, jos tuutte kysymään, että kuka tämän nyt lainasi sitten. Voin mä sen siinä sanoa tietysti aina ihan nopeasti, mutta tässä oli nyt tämmönen pääspotti aiheesta. Bostonin kokoelma on radikaalisti halventunut suhteessa viime vuosiin. Se johtuu siitä, että yhtä tiettyä pelaajaa on radikaalisti alennettu. 30 korttia yhteensä. Tässä on 10 rareja, 11 unrareja ja 9 joukkuetietoa. 30 korttia yhteensä, niin kuin sanoin. Ja tässä on se äijä, mistä mä puhuin. Zdeno Chara. Radikaalisti alaspäin. NHL 14, 94. NHL 15, 91. NHL 16, HUT. Kokonaisuudellaan 85. Mut silti maksaa jotain noin 10 tonnin siellä. Mitäs muita kovia äijä täältä löytyy? Tietysti NHL 15 kansikuva kuin poika Patrice Bergeron. 65 about tällä hetkellä. David Krejci, viime vuosien playoff-sankari. Sai jo nyt jo erikoiskorttiversio putken auki alkuvuodesta. Hinta myöskin semmoset reilut 10 tonni. Sitten täältä löytyy, mennään vähän vasemmalle, oh, tossa on ihan jätti, Jimmy Hayes. Sitten yksi parhaista unrareista, Louis Eriksson siinä, niin sähisevä tulokas David Pasternak. Toi on kyllä aika kova. Ja sitten vakiokokoomano lyhin NHL-pakki Tori Krug. Nykyään farmissa esiintyvä Matt Irwin. Ja sitten tietysti suomalaisille erittäin tuttu Tuukka Rask. 40 tonnia vähän päälle vielä hinta tällä hetkellä. Ja sitten katsotaan näitä paitoja. Hieno Bostonin 1920-luvun paita ja jatkuu tänne näin, ja klassinen logokin vielä sieltä Original Six ajoilta. Tästä kun katsotaan nyt nämä kaavoitukset, niin huomataan siis, että kokoelman yhteishinta on 140 tonnia tällä hetkellä, kun mä tän tein ja sain lainaan 4. marraskuuta. No siitä ei ole niin kauhean pitkä aika, no ei nyt niissä edellisissä verrattuna. Kato, kun tuli tämä marraskuu, niin kyllä te tiedätte, mitä se silloin meinaa, että mitä HUTin korttivalikoimassa esiintyy. Sitten tuo löytyy hintalaatusuhde, 17,5. Se on ihan jees, pahempiakin tullaan näkemään jatkossa. Ja sitten kokoelman pelattavuusarvo, eli mietitään, että kuinka hyviä pelaajia tämä joukkue siis näin kokonaisuuksien puitteissa sisältää. Se on myöskin aika laadukas, 84,8. Tässä siis pähkinäkuoressaan Bostonin kokoelmaa. Aika paha myös Chris Kellylle tossa, kun murtu se reisiluu, voi voi. Ja sitten täällä on vielä Jack Rinaldo, koko pelin huonoin kurinalaisuus. No, tässä on 8 pakettia vielä. Tää oli itse asiassa aika yllättävän kattavat löpinät tähän, mutta 8 pakettia siis, jatketaan sinne siis. Näin, olette ystävällisesti saapuneet katselemaan 8 kokoelmapakettia täältä näin suoraan avaamattomien pakettien keskuksesta niin sanotusti. Joten aloitetaan 8 paketin katseleminen, ja Boston, sillä on keltainen väri, samoin keltamusta, ja samoin on nämä paketit keltamustia. Tämä kuvastaa jotain kulunutta fraasia. Ja jotenkin Jake Gardiner tulee jälleen sieltä. Kuin mones kerta tämä ylipäätänsä edes onkaan. Kaksi tämmöstä mustan jonkin väristä paitaa. Otetaan täältä jo pikamyynnillä. Otetaan ne mitä täällä. Puolet ja puolet meni nyt tällä kertaa. Niin. Ei siinä mitään. 3 paitaa ja Anisimov. Biisti venäläinen sentteri, jolla on vain 75 aloituksista eikä nopeutta liiaksi. Ei ole nopeudella pilattu. Ensimmäinen se oli siinä. Ja siirrytään saman tien toiseen. Justin Schultz. Se nyt tulee kuitenkin uutena täällä. Se oli tossa tiimissä, mutta ei se kyllä enää ole siellä. Ricard Panik ja Toronto Change tiimisiin. Okei, okei. On tässä vielä 6 kuitenkin, mutta
Että näin. Seuraavia alle 84 kokonaisuuspelaajia odotellessa. Ennustus toinen on Rare 83, toinen on Unrare 82. Ja sitten tulee Kälähän, joka on 85. No, niiden keskiarvo kuitenkin on se 82,5, minkä mä ennustin oikein. Siinäpäs näitte. Ei ole aihetta iloon täällä. Tämähän on suorastaan surkuhupaisaa. Hei, nyt meinas mennä täältä kyllä turhia boosteja suoraan kokoelmaan. Eihän sillä nyt niillä täytetä, kun sopimukset kuluttaa kaikki mahdolliset paikat. Silko Laajakovalla on muuten 7-2 kunto. Se jos mikä on brutaali. Kuinkas brutaali tämä seuraava paketti mahtaa olla? Tatar jälleen, Reeves jälleen ja Leakin jälleen, jotenka otetaan tosta vaan tämä yksi ja kaksi paitaa. Pistetään ne ineen, hei nyt. Mitä mun piti tehdä? Noin. Ja nämä kaikki muut. Gone! Puolessa välissä. Ei tässä, nyt ei aleta hätiköimään. Kaksi Rare 84. Kuinka huikeaa! Bone Jenner! Nyt kyllä alkaa olemaan vähän väsynyttä näiden pakettien kanssa, kun täältä ei siis Boston tätä niinku illalla tekemässä tätä kokoelmaa ja miettii, että no niin, jos on vähän peristystä päivään, kun se on päättymäisillään, niin ei hei, vaan jotain aivan muuta kuin boostit, hanee. Hei, please. Kolme vielä, nyt skarpataan. Ei näytä hyvältä. Jo kokoelmassa boosti, paita, käsi otetaan huviksi. Oo, hei, pikamyynti. Nyt meinas käydä samaa kuin pari kertaa 15. Nyt, mitä mä sanoin siitä, että pitää olla skarppina. Nyt kyllä kokeneet kädet tärisee. Taas vaihteeksi, että paketit vaan lentelee ohitse täällä ja mitään ei tule niistä. Seuraavaa. Joku Lehterä. 83 Unre. Porter päivitettiin suoraan vapaasta pelaajasta tänne. Siksi näyttää noin hyvältä, vaikka ne kaikki tietää, että sehän on todella huono. Hei, nyt kyllä siitä lähti. Kato, tulihan vähän profit tästä. Paketti, profit, huikea profit. Kerta kaikkiaan. Ja yksi paketti enää. Videon viimeiseen. Se on aina se kaikista tuskaisin, kun sieltä tulee vain se 83 ja pari kappaletta ja joudut toteamaan videon päättyneeksi. Sanokaa mun sanoneen, se tapahtuu jälleen. Ja kuka olikaan oikeassa? Niinpä. Otetaan vain ne, mitä ei ole täällä. Yksi uupumuksia ei enää kyllä. Jahas, jo kokoelmassa vaihteeksi. Okei, tästä nämä kaksi vain sitten. Noin. Bostonin Trotmani. Siinä se vaan virnistelee mulle. Siinä se virnistelee teille. Ja miettikää, mikä se oli tänkään kokoelman paras äijä sitten. Oliko se 84 vai 5? No, ne on semmoista massaa, että ei se kauhean helposti jää päähän. Näkemiin tältä erää. Toivottavasti seuraava kokoelmavideo olisi jotenkin laadukkaampi pakettien osalta. Olen aivan yhtä pettynyt kuin tekin. Tai ainakin suurin osa teistä. Tai ainakin joku osa. Älä pelottele mua siellä. Pitäisikö mun hakeutuu johonkin masennushoitoon, kun nämä paketit vaan on semmosia. Tulee joku talvimasennus näistä paketeista, kerta kaikkiaan. Se siitä.